sivistys- ja kulttuurilautakunnan käyttösuunnitelman tulee esittelemään apulaiskaupunginjohtaja Piira Antalakorho. Olkaa hyvä. Joo, hyvää iltaa, arvoisat valtuutetut. Mä käyn suhteellisen nopeasti läpi tämän sivistys- ja kulttuurilautakunnan käyttösuunnitelman tälle vuodelle, joka on lautakunnassa hyväksytty jo joulukuun 16. päivä, eli sitähän on tässä noudatettu jo sitten kohta kuukauden päivät. Lähtökohdathan tälle tämän vuoden käyttösuunnitelmalle on sen sorttiset, että meidän asiakaskunta tuolla sivistys- ja kulttuuripalveluissa määrällisesti kasvaa. Sen lisäksi meillä on myös uusia kiinteistöjä, joissa on kasvaneita vuokramenoja, ja myös sitten lakimuutokset on tuoneet paineita sinne menopuolelle yhteensä suhteellisen huomattavankin määrän. Ja perusprinsiippinä on ollut se, että nyt ei enää höylätä juustohöylällä, vaan pyritään löytämään sellaisia rakenteellisia ratkaisuja ja uusia toimintatapoja, joilla pystytään tekemään asioita toisella tavalla ja toivottavasti paremmin kuin aikaisemmin. Kun katsotaan peruutuspeiliin viime vuoteen, niin voidaan nähdä, että toiminnalliset tavoitteet on saavutettu suhteellisen hyvin, eli suunta on ollut oikea niissä muutoksissa, mitä sivistys- ja kulttuuripalveluissa on tehty. Isot kehittämisen kohteet on edelleenkin poikkitoiminnallisuuden ja vaikuttavuuden arvioinnin kehittäminen ja koulutustakuun toteuttaminen jatkossakin. 2014 vuoden aikana tehtiin jo paljon asioita, joista tässäkin salissa on keskusteltu useampaan kertaan. Palveluiden pitäisi olla entistä enemmän ennaltaehkäiseviä, koska ennaltaehkäisevät palvelut tulee pitkällä juoksulla huomattavasti edullisemmaksi. Palveluiden pitäisi muodostaa ehyitä kokonaisuuksia niin, että asiakkaan ei tarvitse tietää, mikä meidän hallintorakenne on, että asiakkaan näkökulmasta ne palvelut muodostaa yhden joustavan ehyen kokonaisuuden, jossa on helppo sitten asioida. Alueelliseen poikkitoiminnalliseen toimintatapaan kiinnitettiin paljon huomiota, eli tarkoituksena on, että Oulun eri alueilla asukkaat löytäisivät ne keskeiset usein käytetyt palvelut läheltä, että niitä ei tarvitse lähteä mistään kaukaa pitkien taipaleiden takaa hakemaan. Tietojohtaminen on tulevaisuuden kannalta todella tärkeää, eli meidän pitäisi siitä isosta tietomäärästä, mikä tuntuu koko aika vaan kasvamaan, niin pystyä löytämään ne olennaiset tiedot ja tekemään sitten päätökset ja tulevaisuuden linjaukset oikean tiedon perusteella eikä mututuntumalla tai äänekkäimpien ryhmien kannanottojen perusteella. Asiakaslähtöisyys ja kuntalaisten osallisuus on tietenkin niitä tunnussanoja. Henkilöstön kokonaismäärä meillä väheni viime vuonna sivistys- ja kulttuuripalveluissa, vaikka asiakkaiden määrä jatkuvasti on ollut kasvusuunnassa. Tässä näissä sinisissä neliöissä näkyy nyt käyttösuunnitelman nämä keskeiset painopisteet, monituottajuus, ennaltaehkäisevyys, alueellisuus, poikkitoiminnallisuus, matalan kynnyksen palvelut ja sähköiset palvelut. Yhä useampi palvelu tulevaisuudessa kulkee jokaisen kuntalaisen matkassa, että välttämättä palveluiden käyttäminen ei tarvitse niitä fyysisiä seiniä, vaan palvelut on siellä, missä asiakaskin on. Alueellisissa kehittämissuunnitelmissa tänä vuonna on tavoitteena, että pystytään entistä paremmin kuvaamaan ne kehittämistavoitteet ja toimenpiteet, mitkä on tulevaisuuden kannalta keskeisiä. Eli että me pystytään kohdentamaan resurssit sinne asiakasrajapintaan aikaisempaakin tarkoituksenmukaisemmin ja tehokkaammin. Saadaan asukkaat mukaan osallistumaan asuinalueilla.
saadaan tilojen käyttöä tehostetuksi niin, että tilat on monikäyttöisiä ja muunneltavia, että samaa tilaa voidaan käyttää joustavasti asukkaiden erilaisiin palvelutarpeisiin ja myös sitten omaehtoiseen toimintaan. Siellä, missä tarvitaan uusia tiloja, niin lähtökohtaisesti tavoitteena on luoda tällaisia monitoimitaloja, joissa palvelukonseptia voidaan kehittää aidosti useamman toimijan yhteistyönä ja myös yhteistyössä kuntalaisten ja kolmannen sektorin toimijoiden kanssa. Tässä nyt on listattu pienellä brändillä. En lähde näitä kaikkia lukemaan tästä teille ääneen, mutta saatte tästä nyt kuvan siitä, että kuinka paljon tällaisia erilaisia pilottihankkeita ja suunnitelmia meillä on käynnissä, jotka kaikki vie tätä toimintaa sinne tavoitteiden mukaiseen suuntaan. Palveluverkko päätös kokonaisuudessaan on tulossa kaupunginhallituksen käsittelyyn viikon päästä, ja mä luulen, että kun palveluverkosta saadaan tehtyä lopullinen päätös, niin sen jälkeen me ollaan taas askelta pidemmällä sillä tiellä, että me pystytään hahmottamaan yhteisen ymmärryksen varassa sitä, että mitkä on sitten palveluverkon vaatimat tilatarpeet tulevaisuudessa ja mitä tiloja me tarvitaan lisää, mitkä tilat on sellaisia, minkä käyttöä meidän täytyy tulevaisuudessa miettiä uudella tavalla, että me saadaan enemmän palveluita mahtumaan myös sitten saman katonkin alle. Lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmaan on kirjattu aikamoinen paketti sivistys- ja kulttuuripalveluiden kannalta hyvinkin keskeisiä toimenpiteitä, jolla voidaan saavuttaa paitsi inhimillisempää palvelukokonaisuutta, niin myös sitten ennaltaehkäiseviä palveluita painottamalla, niin myös sitten kustannussäästöä, että kun ei päästetä tilanteita eskaloitumaan liian vakaviksi. Yhteiskunta- ja koulutustakuun toimenpiteet on keskeisiä meidän nuorten näkökulmasta, että me ei tässä hankalassa työttömyystilanteessa hukata yhtäkään nuorta, vaan että me saataisiin erilaisilla toimenpiteillä jokaiselle nuorelle sellainen tulevaisuuden usko rakennettua, että kukaan ei koe olevansa ikään kuin ylimääräinen tässä yhteiskunnassa, vaan jokaisella on tarttumapinta koulutukseen ja työelämään. Haasteita meillä on, koska näyttää siltä, että nuorten työllisyystilanne ei hirvittävän helposti parane, ja toisaalta sitten taas työvoimahallinnossa tapahtuneet muutokset on ajaneet sitten kaupungin toimenpiteet entistä ahtaamalle, koska kaupunki joutuu vastaamaan jo varhaisemmassa vaiheessa työmarkkinatuen kuntaosuuksista, niin se taas sitten vie resursseja siihen suuntaan ja on pois sitten sieltä aktiivisista toimenpiteistä, mihinkä aikaisemmin on ollut ehkä enemmän varaa panostaa. Toimintakate meillä on tänä vuonna reilut 2 miljoonaa suurempi kuin mitä se oli viime vuonna. Jos verrataan näihin menopaineisiin, mitä tuossa ihan alussa kerroin, niin tästä nyt saa sen kokonaiskuvan, että kyllä tässä joudutaan tiukkaa taloutta vetämään, että vaikka jonkin verran talousarviokäsittelyssä sivistys- ja kulttuuripalvelut sai määrärahakorotusta, niin se ei tarkoita sitä, että tässä voitaisiin mennä nyt jotenkin löysillä pohjilla eteenpäin, vaan kyllä tässä jokaista menoerää katsotaan tiukasti. Perusopetus ja varhaiskasvatus on ne meidän isoimmat menoerät ja palvelualueet tänäkin vuonna. Että loppujen lopuksi sitten nämä kaikkia kuntalaisia koskevat liikuntapalvelut, nuorisopalvelut, kulttuuripalvelut, niin ne jää kyllä sitten huomattavasti pienemmille palasille tästä kakusta. Ja kuitenkin niiden merkitys ja vaikuttavuus on myös äärimmäisen suurta. Eli tällä tiukallakin kakulla me pystytään tekemään paljon hyvää kuntalaisille sekä näitä lakisääteisiä kasvatus- ja koulutuspalveluita, että myös monipuolista kulttuuria
toteutetaan kaupunkikulttuurin toimenpideohjelmaa, joka joulukuussa hyväksyttiin. Terveysliikunta on meillä liikuntapalveluissa keskiössä ja siinä Oulu on menestynyt äärimmäisen hyvin valtakunnallisessa vertailussa, että siitä voimme kaikki olla yhdessä ylpeitä. Meillähän on tässä vaikuttavuuden arvioinnissa on otettu tällaiset liikennevalosysteemit käyttöön, missä punaiset palvelut on niitä korjaavia palveluita ja keltaiset on jo sellaisia aika aktiivisia toimenpiteitä, mutta vihreät palvelut on niitä ennaltaehkäiseviä palveluita. Jos katsotte näitä sivistys- ja kulttuuripalveluiden palkkeja, niin kyllähän me ollaan hyvin vahvasti sitä ennaltaehkäisevää palvelua. Ja tämä on varmasti esimerkiksi lastensuojelun kannalta on kaikkein sitä parasta toimintaa, mitä me voidaan näillä vihreillä palveluilla, ennaltaehkäisevillä palveluilla tehdä, että me saadaan vahvistettua meidän lasten ja nuorten elinympäristöä niin, että niitä punaisella merkittyjä korjaavia palveluita tarvittaisiin mahdollisimman vähän. Jos katsotaan menoja erittäin näitä meidän toimintamenoja, niin henkilöstömenoihin meillä kuluu reilut puolet meidän kakusta ja osaava ammattitaitoinen henkilökunta meillä on se avaintekijä palveluiden tuottamisessa. Palveluiden ostoja on seuraavaksi eniten ja tilamenoihin, jotka on ollut aika tavalla tarkastelun alla tässä viime vuoden aikana, niin niihin meillä loppujen lopuksi menee kuitenkin vain 18%, että sillä ei pystytä kaikkia talouden haasteitakaan ratkaisemaan. Avustuksiin menee koko toimintamenojen kakusta 5%, mutta sillä 5% saadaan käyttöön myös koko se kolmannen sektorin ja muiden toimijoiden vapaaehtoistyövoima ja kaikki hyvä, että sen voi melkein varmaan kertoa 2 tai 3 ton 5%, että kun ajatellaan sitä vaikuttavuutta, mikä sitten taas kuntalaisen näkökulmasta näkyy. Tässä nyt on vastuualueittain esitetty sitten ihan nämä euromääräiset luvut, eli käyttösuunnitelma on nettositova tänne valtuustoon, eli se 373 miljoonaa on se, mikä täytyy valtuuston tasolla näyttää, että siinä pysytään. Ja sitten lautakunnan päätös taas sitoo nimenomaan näitä vastuualueita, eli jokaisen vastuualueen pitäisi sitten lautakuntaan nähden pystyä pitäytymään tässä toimintakatteessa, joka lautakunnan hyväksymässä käyttösuunnitelmassa on hyväksytty. Perusopetusta, siellä toimintakate on 175 miljoonaa, varhaiskasvatuksessa 111,3 miljoonaa. Varhaiskasvatuksessahan ollaan nyt odottamassa, että saadaanko varhaiskasvatuslakipäätöstä tällä hallituskaudella vielä päätettyä. Mikäli saadaan, niin sinne saattaa mahdollisesti tulla, mikäli eduskunta niin päättää, niin rajausta subjektiiviseen päivähoito-oikeuteen, eli sitä ei välttämättä annettaisi kuin sitten viimeaikaisten tietojen mukaan 5 tuntia päivässä, mikä nyt vastaa ehkä sitten sitä määrää, minkä lapsi saa, kun hän siirtyy sinne perusopetuksen puolelle. Ei sielläkään ei niitä 10-tuntisia päiviä ei tehdä. Perusopetuksessa oppilasmäärän arvioidaan kasvavan tänä vuonna yli 400 oppilasta, eli se on semmoinen keskikokoisen koulun verran, eli ei puhuta mistään pienistä oppilasmäärien kasvuista. Lukio on näihin edellisiin verrattuna jo suhteellisen paljon pienempi, 36 miljoonan kakku, ja aloituspaikkoja valtuuston päätöksen mukaisesti tarjotaan 50–57% ikäluokasta. Lainsäädäntöuudistusta on myös täällä puolella luvassa, eli sekä rakenteeseen että rahoitusjärjestelmään on tulossa muutoksia ja opetuksen järjestämisluvat tulee myöskin uudelleen haettaviksi ja tässä jää sitten nähtäväksi, että mikä on tämä
lukiokoulutuksen järjestäjäverkko sitten tulevaisuudessa, että saako nämä pienemmät kunnat Oulun lähiseudulla järjestämislupia vai kaatuuko järjestämisvastuu entistä enemmän sitten Oulun harteille? Kulttuuripalveluihin käytetään reilut 20 miljoonaa, jolla tuotetaan sekä lakisääteistä kirjastopalvelua että sitten monenlaista muuta sekä kuntalaisten kannalta tärkeitä palvelua että myös sitten kaupungin elinvoiman kannalta tärkeitä asioita. Kulttuuri on varmaankin niitä tekijöitä, jotka on helpoimpia täkyjä saada matkailijoita hakeutumaan tänne Oulun seudulle. Liikuntaan menee myös reilut 20 miljoonaa ja todennäköisesti se on kaikki korkojen kanssa pois sitten sieltä monesta muusta korjaavasta toimenpiteestä, kun me saadaan kuntalaiset aktiivisesti liikkumaan ja elämään terveellisesti. Käyttösuunnitelmaan sisältyy investointirahoja 4 miljoonan verran ja niistä riittää sekä liikunnan rakenteisiin ja laitteisiin että tietohallintoon ja muuhun irtaimistoon ja myös sitten prosenttitaiteeseen, että me saadaan uudet rakennukset sitten varustettua taiteella. Riskejä lautakunta on käyttösuunnitelman yhteydessä myöskin tunnistanut, että mikäli kaikki ei mene ihan niin kuin on suunniteltu, niin se saattaa sitten uhata myös käyttösuunnitelman talouden ja toiminnan toteutumista. Mikäli tämä alueellinen toimintamalli ei lähde etenemään suunnitellusti, niin saattaa olla, että sille asetetut tavoitteet ei taloudellisesti tai henkilöstömäärien osalta toteudu. Omaan toimintaan ja ostettaviin palveluihin kohdistuvat säästötavoitteet on myöskin riskitekijät. Ne ei välttämättä toteudu riittävän nopeasti, joka saattaa olla sitten uhkana. Varhaiskasvatuksen lainsäädäntömuutos on yhä edelleen meille kysymysmerkki. Saadaanko siitä päätöstä ennakoidusti? Ja kun henkilöstöä vähennetään niin, että me saadaan määrärahat riittämään, niin saadaanko tämä sitten yhdistettyä tässä yhtälössä kasvaneeseen palvelutarpeeseen niin, että lakisääteiset velvoitteet pystytään hoitamaan kaikilta osin. Tässä tämä lyhyt ja tiivis esitys. Kiitos apulaiskaupunginjohtajalle ja valmistelijoille. Siellä oli monta seikkaa, jotka varmasti valtuutettujen tietotaitoa edisti ja sitten myöskin paransi sitä tietämystä, että mitä tulemaan pitää liittyen talousarviovalintoihinkin.